Jatkan kyllä tätä sillan valoa, en ole ennen nähnyt sammuneena, mutta näin valokin sammui täältä sillaltakin nyt sähkökatkosharjoituksen alettua näin tiistai-iltana syyskuun 23. Mutta puolestaan Kemijärven radan rautatiesillan valot palavat. Ja sitten paljon autojen valoja on tuonne Valdemarin rantaan ilmestynyt, paljon liikennettä kulkee Jätkäkynttilän sillalla ja sitten tässä Pohjois-Virannassakin on runsaasti väkeä ihmettelemässä tätä spektaakkelia, kun siis harjoituksen vuoksi sähkö pimennettiin nyt Rovaniemeltä. Ja näyttäisi tuolla Ounaskosken camping-alueellakin jotakin valoja elävän paikalla. Siikenteen bussi ainakin saapuu tuolta Ounasrinteen suunnasta juuri Kemijärven radan rautatiesillalle. Ja kun tarkastellaan tilannetta tuolla kaupunkisuunnasta, niin autojen valojenlomasta voi havaita, että nämä promenade-katuvalot, ne palavat. Ja sitten kauppakeskus Revontulin valo tuolla Koskikadun promenade-osuuden päädyssä. Näin tarvitaan kohta saada auton valot tuosta maisemasta hetken kuluttua. Mutta tosiaan kirkas tähti taivas pohtelee ja samoin Pohjahovi ja hotellien logot ovat nyt sitten menettäneet valonsa, ainakin Pohjahovissa näköjään käytävävalot palavat. Ja tästä voi vielä havaita, tällä hetkellä ovat vihreitä nämä promenade-valot tässä Koskikadulla Rovaniemellä, jossa siis harjoituksena on meneillään sähkökatko. Se alkoi tuossa varttia yli 9 paikkeilla ja on nyt joitakin kymmeniä minuutteja jatkunut. Ja harjoitellaan lähinnä sitä sähköjen palauttamista. Se on tämän harjoituksen merkittävin haaste tänään täällä Rovaniemellä.